pakkoa niin, että niiden munien välissä oli ollut vaan talouspaperi. Minulla tulee yrjöt, kun minä ajattelin sitä kumpaa. Miksi sinulla tulee yrjöt? No, se on niin ällöttävää. Jos ne pippelit oli lämpimän peen alla huuhjelta ja puhtaat, ja sinne ne tykkäs tehdä niin. Niin, ei silti tehdä. Mutta tehtiin Mikki Tarassa se teatteriesitys, eikä meistä silti tullut. Ei se vielä yhdestä kerrasta lapsaa, mutta toisesta.